Sukkahousut sekä. Tota niin. Minuutti. Mikäs olisi semmoinen, niin kuin, itse mä pelkään? Istunko mä niin tässä laivassa? Okei. Hei. Tervetuloa tänne Taideyliopiston taidepistetapahtumaan, jossa tänään aiheena on sotiluus ja väkivallan tabut. Mä oon siis Noora Kotilainen ja mä oon tän illan juontaja, itsekin sotiluutta ja väkivallan tabuja tarkastellut tutkija, mutta taidepisteestä muutama sana tähän alkuun. Eli taidepiste on Taideyliopiston uusi syyskuussa alkanut tämmönen tapahtumasarja ja tää on nyt tän tapahtumasarjan neljäs tapahtuma. Ja taidepisteen ideana on se, että täällä käsitellään yhteiskunnallisia ilmiöitä monialaisen keskustelun ja taiteen kautta. Niin myös tänään. Eli tänään on aiheena siis sotiluus ja väkivallan tabut, niin kuin sanoin. Eli puhutaan sodasta, sotiluudesta, sotilaana olemisesta, mutta myös militarismista ja väkivallasta. Nämä tapahtumat järjestetään toistaiseksi näin ilman yleisöä, eli striimattuna ne tulee YouTubeen, jossa ne on myös katsottavissa sitten tämän tapahtuman jälkeen. Kommentteja ja kysymyksiä voi kirjoittaa tuonne YouTuben striimin kommenttikenttään. Tänään meillä on siis tämän illan päätyyppinä Susanna Hast. Susanna on tutkijatohtori, kansainvälistä politiikasta väitellyt yhteiskuntatieteilijä, ja hän on tarkastellut muun muassa Tšetšenian sotaa, sotaa ja ääntä, sotilaskoulutusta ruumiillisena ilmiönä ja monia muita asioita. Suski on tehnyt taiteellista tutkimusta tämän yhteiskuntatieteellisen tutkimuksen ohella ja tehnyt muun muassa filmejä ja dokkareita ja vaikka mitä, mutta hän on myös siis ennen kaikkea muusikko, biisintekijä ja laulaja, kuten me kohta kuullaan. Suski esittää siis tänään meille tässä tapahtumassa oman spoken word-teoksensa nimeltä Ei niin pelottava asia. Ja tämä biisi siis liittyy illan aiheeseen, eli sotaan, sotiluuteen ja väkivaltaan, ja ehkä sitten siihen sotilaskoulutukseen ja sen sotilaskoulutukseen ja väkivallan kieltämisen tabuluonteeseen. Eli Suski, ole hyvä. Kamppailusta tulee mieleen se, että ottaisi yhteen jonkun toisen kanssa. Että olisin päätynyt sellaiseen tilanteeseen, missä joku on niin lähellä, että me ihan tosissaan oltaisiin rinnuksissa kiinni. Taistelu puolestaan on sellainen, missä me taisteltaisiin ryhmänä, joukkueena tai mikä ikinä onkaan kampanja. Taisteltaisiin jotain muuta vihollista vastaan. Taistelu. Sehän on sellainen tabu tässäkin organisaatiossa, vaikka tämä organisaatio sitä varten harjoittelee. Taisteluun liittyy myös tappaminen ja kuoleminen. Ei sotilas ole vain joku outo ja erikoinen asia, vaan osa tätäkin maata ja yhteiskuntaa. Osa niistä kehoista, jotka tätäkin maata asustaa, on sotilaiden kehoja.
Ei se ole pelkästään pelottava asia. Granaatteja, tykistöä ja kauhea meteli. Jokaisen sotilaan pitäisi pystyä tappamaan. Tällaisia olen pohtinut, mutta en näistä hirveän usein ole puhunut. On eri asia puhua näistä jonkun kanssa. En ole oikeastaan ikinä pohtinut, että mitä jos jossain vaiheessa kuolee jossain näissä työtehtävissä. Sotiluudesta on tullut niin vahva identiteetti, että sen tuntee koko ajan siviilissä. Ajatukset pyörii koko ajan siinä ja kaikki tekeminen. Ja tuntee itsensä vanhemmaksi. Täällä vanhenee 10 vuotta yhdellä heitolla. En mä näe sitä vihollista itse. Mulla on näyttöjä, näppäimistöjä ja sitten porukalla tehdään. Totta kai siinä tulee edelleen rinnalla se vihollinen. Ja ei se ole ihan inhimillinen tilanne. Ei se ole pelkästään pelottava asia. Granaatteja, tykistöä ja kauhea meteli. Vaikka olisi sellainen tilanne, että on haavoittunut vastapuolen sotilas, täytyy mennä eteenpäin, sulla ei ole aikaa viedä sitä haavoittunutta taaksepäin. Siinä on se vaara, että se ampuu sua selistä, niin mitä sä teet sille? Uhratko valtion viemään sitä taaksepäin vai ammutko siihen paikkaan ja turvaat oman selustan, vaikka sä tiedät, että se on väärin? Taistelu. Tulitaistelu on niin helppo näkökulma siihen. On panssarivaunuja, aseita, metsää, rakennuksia, granaatteja, tykistöä ja kauheaa meteli. Todella harvoin tulee mietittyä, että itse voisi kuolla. Vihollisia näkee ja niitä kuolee, mutta harvemmin sitä itse kuolee näissä kuvitelmissa. Nyt menee syväluotaamiseksi. Ei mistään sotilaiden välisistä taisteluista selviä kuolemitta. Ei se ole pelkästään pelottava asia. Granaattia, tykistöä ja kauhea meteli. Tässäkin oppikirjassa lukee, että se on viimeinen keino, sitten kun poliittiset päätökset ja neuvottelut ei auta. Silloin aseellisiin konflikteihin mennään. Taistelu on varmaan kokonaisuudessaan aikamoinen sekamelska sitten. Rivisotilas ei se mene välttämättä omasta päätöksestä siihen taisteluun, vaan jonkun ylemmän päätöksestä. Hallittu aggressio. Kyllä tässä ollaan haavoittuvaisia kaikki. Hybridisoit ja vaikutetaan vihollisen mediaan ja tehdään propagandaa. Ennen oli sitä, että lapiolla hakattiin poterossa päähän. Ei se ole enää samanlaista. Ei se ole enää sitä, että siellä on ne 2 rintamaa ja sitten siellä paukutellaan aseiden kanssa. Granaatteja, tykistöä ja kauhea meteli. Kiitos. No niin. No niin. Kiitoksia, Suski. Eli tässä nyt tulikin aika selkeästi esiin näitä sotiluuden tapuja ja väkivallan tapuja. Ja sitä, että se ei ole enää sitä, että hakataan lapiolla päähän. Miten tämä biisi on, Suski, syntynyt? Joo, siis noi teksti on melkein suoraa lainausta Maanpuolustuskorkeakoulun ensimmäisen vuoden kadettien haastatteluista ja rovaniemeläiset muusikot auttoi tekemään Timo Rehtosen sävellys ja Hannu Mikkolan mahtava huilu tuossa. Ja aika silleen, spontaanisti keräsin tekstit liittyen siihen, mitä kadetit sanoi taistelusta ja sotilaan kehosta. Ja tälleen tästä tuli. Ja tämän on tarkoitus myös niin kuin humoristisesti kommunikoida jotakin tutkimuksellista. Kyllä siinä oli tämmöinen velmuus mukana ihan selkeästi siellä taustalla. Tänään, jotta päästään tähän meidän laajempaan keskusteluun, mä haluan toivottaa tervetulleeksi lavalle myös Karim Maisen ja Juho Pylvänäisen. Eli Karim on tutkijatohtorina Taprissa Tampereella, Tampereen rauhan ja konfliktin tutkimuksen keskuksessa. Kato nyt, tämä alkoi. Taprissa. Ja Karim on rauhanaktivisti, pitkän linjan rauhanpuolustajien miehiä ja myös siis tutkija ja tutkinut esimerkiksi läntisyyttä, kirjoittanut kirjan Mitäs me länsimaalaiset, jossa hän pohtii sitten sitä, että mitä se länsi on. Ja sitten Juho
ammattisotilas, ammattifeministi, vastarannan kiiski ja jatkuva tämmöinen viestinnällinen ongelma puolustusvoimille, niin kuin itse itseäsi kuvailit. Eli tervetuloa puhumaan sotiluudesta ja väkivallan tabuista. Tämä on mun. Eli nyt tämmöinen yleinen kysymys ihan teille kaikille, että mitä tästä nyt sitten tulee mieleen, jos lähdetään purkamaan näitä tabuja tuodaan niitä väkivallan tabuja päivänvaloon, niin mitä ne on? Mitä on sotiluuden tabut ja väkivalta? Mitä niistä ensimmäisenä mieleen tulee? Ensinhän sitä helposti ajattelisi, että se on semmoinen kombo, ne liittyy yhteen, että ne on jotenkin niin kuin väistämättä toisiinsa liittyviä asioita, niin mitä se sitten tarkoittaa, jos väkivalta on sotilasorganisaatiossa ja sotilaalle tabu? Niin mä sanoisin, että ensimmäinen tabu on se, että me ylipäänsä keskustellaan tästä aiheesta, eli siitä, että me puhutaan sotilaista, niin siinä on jo sellainen vaaran paikka. Ja sitten toinen, joka tuosta ehkä tuosta mun spoken wordista tuli esille, joka mua on kiinnostanut, on tämä tappaminen ja sen tabuisuus tai se vaikeus puhua tappamisesta. Ainakin tämän mun tutkimuksen mukaan kadettien keskuudessa, mutta myös löytyy yksi opinnäytetyö, jossa oli tutkittu sitten ihan puolustusvoimien niin kuin opetusmateriaalia ja julkista keskustelua ja sama löydös, että tappaminen on selkeästi sellainen aihe, mistä ei ihan hirveästi haluta puhua. Nämä oli sellaisia, mitä mulla on tullut tutkimuksesta mieleen. Mutta. Mitäs Juho, miltä se näyttää sieltä sisältäpäin? Miten armeijassa, miten sotilaat, ammattisotilaat puhuvat tappamisesta keskenään tai sitten miten se koulutuksessa näkyy? No esimerkiksi meidän koulutusmateriaaleissahan, oppaissa, ohjesäännöissä ja muissa, niin ei oikeasti mainita tappamista. Puhutaan tuhoamisesta ja eliminoimisesta. Neutralisoimisesta. Kaikkea tällaista. Että se ei niin kuin niissä suoraan tuoda sitä esille, että koulutetaan ihmisiä tappamaan. Toki sitten yksittäisten ihmisten puheessa se voi siellä esiintyä jossain muodossa. Mutta ei se nyt välttämättä niin kovin laajamittaisesti siitä ei puhuta nimenomaan tappamisena. Mutta en mä tiedä, mitä muuta kanssa se on, jos opetetaan ihmisiä ampua rynnäkkökiväärillä. Niin, että mihin se tähdetään? Se funktio lienee kuitenkin se, että ihmisiä vahingoitetaan. Okei, se ei automaattisesti tarkoita sitä, että kaikkia kohteita pitäisi tappaa. Niitä voi vaan vähän aiheuttaa fyysisiä vammoja, mutta kuitenkin. Ja sitten se on herättänyt myös tässä ihan tämän vuoden aikana jotain, mä muistan seuranneeni jotain Twitter-keskustelua aiheesta, missä eräät henkilöt kiveen kovaan väittivät, että ei kyllä, puolustusvoimat ei opeta ketään tappamaan. Vähän aika erikoinen. Hivenen erikoinen lähestymistapa. Jos sitten puolustusvoimilla omalla tavallaan, nyt me puhutaan jotenkin aika pitkälti näköjään Suomen kontekstista, ja ehkä me pidetäänkin se siinä, koska Suomen kontekstissa tämä asia ehkä vähemmän on purettu. Suomessa tämä ehkä on vielä enemmän tabu kuin monessa muussa maassa, mutta niin mulla tuli mieleen, että olisiko Karimilla jotain muuta, että jos kerran puolustusvoimille siihen liittyy joku tämmöinen oma jargoninsa, miten asioista puhutaan, niin miten sä oot, kun sä oot Suomen armeijan käynyt, ukkeli, niin tuliko sulla jotain muita tämmöistä, että minkälaista suomalaisen, niin kuin, mitä muita erikoisia puhetapoja siellä sitten niin kuin elää tästä tämmöisestä niin kuin, tavallaan tavallisen suomalaisen niin kuin, asepalveluksen käyneen näkökulmasta, ihan vaikka rauhantutkija toki oot, niin tämmöinen. Siis ensinnäkin just tulee mieleen se, että harvemmin puhuttiin niin kuin just siitä tappamisesta, että mehän oltiin siellä niin kuin puolustamassa Suomea. Ja jollain lailla sitten, kun on siellä ja ei ehkä välttämättä edusta ihan sitä valtaväestöä sillä lailla, että olisi siniset silmät ja vaalea tukka, niin siellä käytetään kyllä aika paljon sitä retoriikkaa, milloin huomasin kyllä, että tipuun ulkopuolelle tietyistä keskusteluista. Ja me tavallaan tarvitaan niitä viholliskuvia. Me ei haluta ikinä puhua siitä tappamisesta. Me puhutaan just aiheen vierestä aika usein, mutta sitten me ylläpidetään tiettyjä niin kuin semmoisia mielikuvia semmoista vihollisista, jotka tulee, ja me luodaan niitä vihollisia jatkuvasti käytännössä. Ja mä kyllä muistan sen, kun ensimmäistä kertaa saatiin ne rynnäkkökiväärit käteen, niin kyllä siellä kuului, että se ryssä-sana tavallaan, kun päästiin niin kuin tyhjentämään sitä lipasta. Että tietenkin tosi vahvasti niin kuin se oli suunnattu se puolustaminen yhteen ilman suuntaan, ja jollain lailla
se keskustelu oli semmoista niin kuin me, muut ja viholliskuvien luomista aika pitkälle. Ja siihen tavallaan pääsee sisään sit tietynlainen porukka. Et se on, siinä on se inkluusio ja ekskluusio hyvin vahvasti siinä puheessa koko ajan mukana. Onko Suskeli jotain niin, mielessä? Siis mulla tuli tällainen niin kuin yllätys tässä mun tutkimuksessa, siis jonka ei pitänyt nyt taistelua tappamista varsinaisesti käsitellä ees, mutta kun menin sitten kadeteilta, joita haastattelin, niin kysymään, että mitä heidän mielestä on taistelu, koska taistelu on kuitenkin, siis operationaaliset taidot on näiden akateemisten taitojen ohella osa kadettien koulutusta. Ja mulle tuli yllätyksenä se, että miten jotenkin vaivaannuttava ja kiusallinen kysymys se oli, varsinkin kun mä lisäsin siihen sen sanan tappaminen, että onko se tappamista, että aivan muutama kadetti pystyi siitä jotenkin sillä tavalla puhumaan, että he olivat sitä miettineet. Ja sitten se just, että ollaan valittu ura, tällainen ura, ja ei olla mietitty sitä mitä sillä ura... Essenssiä. Mutta se oli vähän hämmentävää, ja sit mä niinku rupesin itse kiinnostuin kyllä sit niinku selvittämään tätä tämmöistä tappamisen logiikkaa, ja miten se niinku toimii sodassa. Ja kauhean kiinnostavaahan siinä on se, että suurin osa ihmisistä, siis ihmisellä on vahva inhibitio tappaa, jolloin sotilaistakin suurin osa tappaa siis tämmöisessä primitiivisessä refleksinomaisessa akuutissa stressireaktiossa, paniikissa. Ja sitten tietenkin sitä tämmöistä desensitaatiota tehdään siihen, että olisi mahdollista, mutta tämä hallittu aggressio, mikä tuossa mun biisissäkin tuli, niin sehän ei ole siis ollenkaan mitään hallittua aggressiota, vaan ja siihen liittyy siis niin paljon sellaista ongelmallista piristeiden käyttöä. Kaikki nämä asiat, että mä olin ajatellut, että näitä varmaan niin kuin on koulutuksessa käyty ja pohdittu ja tätä niin kuin eettistä puolta, mutta näin ei sitten ollutkaan. Ja siitä on myös jonkun varusmiehen, en muista nyt nimeä, mutta Ruotuväessä vastikään ollut myös kolumni tästä, että myöskin varusmiespalveluksessa on aika vähän sit tätä moraaliseettistä pohdiskelua. Mulle tulee mieleen, mä itse asiassa maanpuolustuskorkeakoulussa nyt ollut jonkin verran aikaa töissä ja siihen maailmaan niin kuin sukeltanut tämmöisestä hippejen leiristä ja humanistien tyyssiasta, eli poliittisesta historiasta, niin jotenkin se on särähtänyt mun korvaan, että siellä on niin jotenkin aika laajasti erilainen puhetapa, että eri asioille, tai siis samoille asioille on eri nimiä. Että meillä on oltu kovasti tarkkoja siitä, että sisällissotaa kutsutaan sisällissodaksi, eikä punakapinaksi tai vapaussodaksi. Että siellä sitten kyllä törmää tähän niin retoriikkaan, joka on hyvin erilaista, joka niin jotenkin näyttää sen, että asioita tarkastellaan ehkä vähän eri näkökulmasta. Mä oon miettinyt sitä, että onko se niin, että jos kerran on lupa tappaa, niin on myös lupa syrjiä tai olla vähän niin kuin, eri tasolla niin kuin muun yhteiskunnan kanssa niistä asioista, miten tietyistä asioista puhutaan. Niin historiasta kuin ehkä tänä päivänäkin. Onko tämmöistä hajua tullut teille, mikä mulle? No siis... Esimerkiksi meillä Turussahan on Pansion sotilaskorissa aikamoinen vitriini vapaussodan muistolle, missä on todella paljon suojeluskuntamateriaalia ja kaikkea tällaista. Ja mä muistan, kun mä oon itse astunut tai ollut varusmiespalveluksessa vielä aikanaan, niin ensinnäkin meille todettiin, että tää on kaikille miehille velvollisuus, paitsi Jehovan todistajille ja homoille. Tällaista puhetta kuului aivan suoraan henkilökunnalta varusmiehille, mutta tästä on toki aikaa yli 15 vuotta, ollaan varmasti menty vähän näistä eteenpäin kyllä. Ja sitten kyllä luotiin aika sellainen romanttinen kuva sisällissodasta ja siitä, kuinka nyt puolustusvoimat on rakennettu sodan voittaneen valkoisen osapuolen niin kuin organisaation päälle jollain tasolla ja sotilasvalakin pohjaa osittain näihin. Ja silloin, ja tämä tuotiin esille niin, että ja hyvä niin, että voittivat, koska muuten täälläkin varmasti puhuttaisiin venäjää kansalliskielenä ja tämmöistä. Mutta mä epäilen vahvasti kyllä, että näistä ollaan joka tapauksessa menty eteenpäin. Että onhan siellä tehty paljon niin kuin sääntöjä ja muuta. Että se on sitten eri asia, että kuinka usein ne konkretisoituu ne kaikki puheet ja normit siitä. Esimerkiksi nyt ihmisten yhdenvertaisesta kohtelusta. Mutta onhan siellä ollut kyllä nyt jo ollut viime vuosinakin uutisissa, että on oikeasti rangaistu ihmisiä siitä, että ne on käyttänyt toisista palvelustovarista rasistisia nimityksiä esimerkiksi. Joo, ja nythän tuli tämä materiaali esiin, eli että oli opetettu jossain materiaalissa, että on parempi, jos olet homoseksuaali, että tänne et tule.
että se poistettiin ja näin, että niin kuin ainakin asioilla jollakin tasolla jotain yritetään tehdä. Mutta mitä sulla, olisiko sulla Karim, tuosta jotain ajatusta? Niin, siis tuossa oli montakin juttua. Nyt mä kerkesin jo vähän niin kuin unohtaa, mitä Juho just sanoi. Et mä en näkisi sillä lailla, että se ei ole mun mielestä pelkästään puolustusvoimien niin kun ongelma, siis pelkästään tämä tietynlainen retoriikka. Et mä näen kyllä tämän niin kun tosi vahvasti aika monissakin instituutioissa, että miten puhutaan, että jos me puhutaan tämmöistä niin kun muistelun politiikasta, ylipäätänsä miten me muistellaan ja mitä termiä me käytetään vaikka 1918 tapahtumista. Tämä kuulostaa ihan kuin joku niin kuin Ranskan, Algerian sota, niin kuin les événements, ihan kuin sille ei olisi niin kuin mitään tavallaan niin kuin semmoista niin kuin konkreettisempaa termiä, mitä voisi käyttää. Ja sitten onhan tietenkin tämä talvisotahan on nyt yksi semmoinen valtava tabu. Totta kai jatkosota, ajopuuteoriat, kaikki nämä ei ole mun mielestä niin kuin pelkästään niin kuin puolustusvoimien ongelmia. Ne ilmenee myös siellä hirveän vahvasti mun omien kokemuksien kautta. Sitten jos lukee vaikka jotain, siis onko tämä nyt tämä sotilaslehti, mikä tämä nyt on, mikä tulee kerran kuussa tämä sotilasaikakauslehti, niin mä sitä luen aika usein, kun se tulee meille tuonne laitokselle. Niin se retoriikka, mitä siellä käydään ja ne artikkelit, mitä siellä julkaistaan, niin siellä on siis ilman muuta totta kai siis todella vahvasti luodaan erilaisia stereotypioita tuonne idän suuntaan ja sitten vahvistetaan semmoista läntistä identiteettiä tosi paljon. Että tämmöiset niinku tulee ihan siis niinku mun mielestä, että sieltä löytyy niinku hyvää matskua, jos haluaa tutkimusmateriaalia. Niin mä itse löytyy kirjoittamassa siihen tässä kohtaa. Mä varmasti törmään sun juttuun sitten. Se voi olla, että siinä on vähän erilaista retoriikkaa. Mites Suski, onko sulla? Siis meidän yhteiskuntahan on militarisoitunut. Eli militarismi, joka tarkoittaa tämmöistä sotilaallisten arvojen ruokkimista sekä siellä sotilasorganisaatioissa että siviilissä, niin silloinhan nämä samat niin kuin väkivallan tabut ja ongelmat on meillä myös yhteiskunnassa. Ja näitä tämmöisen militarismin merkkejä on sitten, militarisoitumisen merkkejä on yhteiskunnassa laajastikin. Ja sama niin kuin tämmöiset arvot, jotka tätä niin kuin sotilasinstituutiota ylläpitää, eli nämä oikeanlaisen miehisen niin kuin kehollisuuden ja ajattelun ja tekemisen tavat, on myös niitä, jotka sitten yhteiskunnan militarisoituessa niin on myös muualla vallitsevia. Yksi juttu, mikä kuitenkin tulee, että militarisaatiotakin koskettaa koko yhteiskuntaa ja sen jäljet näkyy siinä, mutta jotenkin niin kuin se, mikä mulle tulee niin kuin puolustusvoimien ja tästä tappamisesta keskustelemisen ja sodan keskustelemisen kontekstissa mieleen, on se, että siihen liittyy joku tietty semmoinen exceptionalismi, eli semmoinen poikkeus. Eli että siellä, tavallaan niissä organisaatioissa saadaan toimia hieman eri tavalla ilman, että sitä voidaan kritisoida, koska se on niin tärkeää. Koska mitä sitten, jos näin ei tehdä? Suomen puolustusvoimathan on siis, se on niin kuin keskustelun yläpuolella, se on ikään kuin lähes jumalallinen ja pyhä, ja sen huomaa tutkija sitten, varsinkin naistutkija, aika äkkiä siviili-ihminen, että kun tämä keskustelu aloittaa, niin usein törmää siihen, että jos haluaa kritisoida militarismia tai kriittisesti tarkastella meidän niin kuin sotilasinstituutioita, niin tulee kaksi syytöstä, ja yksi niistä on se, että haluat siis lakkauttaa armeijan, ja toinen on se, että eli armeija ei voi tehdä koskaan mitään hyvää, ja se on tämmöistä niin kuin keskustelun kaappaamista pois siitä niistä ydinasioista, eli siitä, että tarkastellaan näitä arvoja ja asenteita ja käytänteitä, joissa olisi jotakin petrattavaa ehkä mahdollisesti. Mulla tulee tuosta vielä mieleen myös se, kun mä luin yhtä Gradua kyselytutkimusta, mikä oli tehty maanpuolustuskorkeakoululle upseerien asenteista seksuaalivähemmistöjä kohtaan, niin se Jenni Saalimi, joka sen gradun on tehnyt, niin lukee sieltä, tai siis siinä jossain johtopäätöksessä tai jossain kohdissa lukee se, että sieltä tuli joitain kommentteja hänelle, kun se on että miksi tämmöistä nyt pitää edes tutkia. Se on heräsi niin kuin todella vahva joillakin yksittäisillä ihmisillä vasta reaktio siihen, että miten nyt tämmöistä, herra jestas, apua, kauheata. Siis militarismihan liittyy tämmöinen salailu, ja se on niin kuin yksi keskeinen ongelma siinä, ja se näkyy myös niin kuin sitten sillä tavalla esimerkiksi, että kun mä sain rahoituksen Suomen Akatemialta tutkia
sotilaiden ryhmäytymistä, niin maavoimat ei antanut mulle tutkimuslupaa, vedoten siihen, että tämä ei hyödytä Suomen puolustusvoimia. Tämä on akateemisesti ansiokas, niin mitään vikaa siitä ei löydetty. Ja sehän kertoo silloin siitä, että me halutaan pitää, meillä on tämä me, suljettu me, johon ulkopuolinen ei pääse sisälle. Ja silloin ollaan sellaisten asioiden kanssa tekemisissä yhteiskunnassa, jotka on aika vaarallisia. Se on kyllä tosi ongelmallista, jos ajattelee, että jos puolustusvoimat on aidoita, jotka pystyy tutkimaan puolustusvoimia, että siitä kyllä tulee ongelmia. Ja itse koen sen myös sillä lailla sen, että siinä on hirveän vahvasti valta mukana näissä aina, ja se, että se ei ole pelkästään tämmöinen institutionaalinen valta, vaan se lähtee jotenkin ihan siis perheistä, jos mennään puhutaan jotenkin vanhempien ihmisten kanssa, sä et pysty välttämättä niin kuin sun omassa lähipiirissä puhumaan aina niin kuin, tai kyseenalaistamaan tiettyjä totuuksia, ja mä en oikein tiedä, mulle ei tule oikein mieleen mitään sellaista instituutiota Suomessa, missä oikeasti suhtauduttaisiin kriittisesti, jos puhutaan vaikka eduskuntahallitus, tällaisista poliisi, että suhtauduttaisiin jollain lailla vähänkään niin kuin kriittisemmin tavallaan näitä, siis mitään, mikä liittyy jollain lailla tähän. Se on kyllä todella, ja se just tämä, kun te puhutte tästä mykkyydestä, niin sehän on semmoinen kansainvälinen ilmiö samalla, että armeijaan liittyy tämmöinen suuri mykkyys, Tuo on hirveän hyvä pointti siitä, että meillähän Suomessa on puolustusvoimien oma tutkimuslaitos, jossa tutkitaan vähän tämmöisiä maallisempia asioita ja niitä, mitkä kirjoitellaan raportteja. Mutta sitten meillä on tosiaan maanpuolustuskorkeakoulu, joka valmistaa maistereita, kadetteja ja jopa tohtoreita. Mutta lähinnä se tosiaan näiden asioiden tutkimus on rajattu niin kuin sotilashenkilöille ja sotilasorganisaatioille. Eli maanpuolustuskorkeakoulu toimii puolustusvoimien alaisena ja raha kiertää sitä kautta. Et onhan se aika erikoinen tilanne, jos organisaatio vain itse saa itsensä tutkia ja omaan toimivaltaansa liittyviä asioita. Ja kuka valvoo laatua? Sekin vielä. Joo, ja sitten mä tuossa, niin kuin, tai mikä tuli tässä muutenkin jo tietyllä tapaa esille, niin onhan se nyt ongelmallista, että meillä on käytännössä kuitenkin se on hallinnollisesti se valtion virasto, jota ei voida täyspainoisesti ulkopuolisesti arvioida ja tutkia, niin onhan se nyt siinä mielessä ongelma, että se kuitenkin se pyörii meidän verorahoilla ja muuta, että kyllähän sitä pitäisi voida tutkia, eikä se tarkoita sitä, että sitä niin kuin, että se olisi jotenkin negatiivisesti suhtautuista laitosta kohtaan, vaan ylipäätään julkisia instituutioita pitää kyetä tutkimaan, ja se on niin kuin, pitäisi olla ihan perusasia. Toi on varmaan se, mikä liittyy tähän militarismiin, että hyvin helposti tulee sellainen asetelma, että jos joku sanoo, että joku on militarismia, niin ajatellaan heti, että syytettäisiin sotahulluksi tai joku muuksi, eikä niin kuin tavallaan ajatelta sitä, että tässä kritisoidaan jotain niin kuin laajempia ajatuskuvioita. Joo, ja sitten tulee tämä epäisänmaallisuusaspekti, että ikään kuin on epäisänmaallista niin kuin kyseenalaistaa niitä arvoja, joiden pohjalle meillä niin kuin rakentuu sotilaan ihanne esimerkiksi, joka on niin kuin myrkyllistä itse asiassa isolle osalle väestöstä, koska kun nämä tämmöiset niin kuin miehisen miehisyyden arvot on ne, niin kuin ne lähtökohtaiselle sotiluudelle, niin se tarkoittaa niille, että jotka ei yllä siihen miehisyyden mittaan, niin he on ikään kuin riippuvaisessa asemassa. Ja niin kuin, siis militarismiin liittyy tällaisia ajatuksia, kuten että miehet on luonnollisia suojelijoita ja naisten pitäisi olla kiitollisia tästä suojeluksesta, että hierarkiat on luonnollinen osa yhteiskuntaa ja että kypsällä valtiolla täytyy olla sotavoimat. Ja sitten kun näistä lähdetään keskustelemaan sekä näistä maskuliinisuuksista että siitä, että mitä se tekee niille, jotka ei yllä näihin mittareihin, sehän tekee esimerkiksi sen, että vaikka naisia otetaan puolustusvoimiin, niin koskaan ei päästä niitä naisia feminisoimaan sitä tilaa, eli tuomaan sitä niin kuin alhaisempana pidettyä ja niin kuin naisiin liitettyjä niin kuin ominaisuuksia sinne, vaan pidetään se standardi sitten niin kuin siinä. Ja silloin naistenkin, tästäkin on tutkimusta, että naistenkin täytyy ikään kuin häivyttää sitä sukupuoltaan ja yrittää yltää näihin. Ja se, mikä minua niin kuin itseä huolestuttaa tässä on, että mä toivoisin, että voitaisiin oikeasti kuunnella ja yrittää kuunnella tätä keskustelua, jota Suomessa käydään aivan äärimmäisen vähän. Siis maanpuolustuskorkeakoulussa esimerkiksi ei puhuta missään. Että sen sijaan, että oltaisiin heti niin kuin vedettäisiin sieltä ne kaikki isoisät ja sotatarinat ja muut, että ei saa niin kuunneltaisiin se, että mistä me oikeastaan puhutaan, kun me ei puhuta siitä, että me nyt hävitetään, niin kuin nyt lakkautetaan välittömästi armeija. Ja
kaikki syöksyy kaaokseen. Ja nä, niin sano vaan. Niin, että tota, niin, et just tulee kaikki nämä niin kuin sukupuoleen liitettävät tabut, että naiset ovat vähemmän sotaisia kuin miehet. Ja sitten toinen, mitä sä sanoit tuossa, mistä mulle tuli mieleen, että sä kytkit sen tuohon valtioon. Niin mun mielestä se valtio on tässä hirveän vahvasti jatkuvasti niin kuin mukana. Et sen takia, koska jollain lailla tämä puolustusvoimat on niin kytketty valtioon, niin tavallaan niin kuin se valtio on se, mikä oikeuttaa tämän organisoidun väkivallan. Ja, jos me otetaan sitä, ja siihen liittyy tämä kansallismielisyys, nationalismi, koko tämä keskustelu tavallaan, että me niin kuin me nähdään tämä keskustelu hyvin vahvasti kansallisvaltioihin sidottuna tavallaan keskusteluna. Sitä kautta me ei päästä sitten eteenpäin tästä. Ja samaan aikaan me nykyään kauhistellaan, että on tämmöisiä palkka-armeijoita, kautta historian on ollut palkka-armeijoita. Tämä on itse asiassa tosi lyhyt aikaväli, että meillä on tämmöinen joku kansallisvaltio, jossa on joku puolustusvoimat, jolla on tavallaan niin kuin lupa tappaa. Joo, mun tuli vielä tuossa sukupuolesta ja noista militarismista mieleen, että Ilkka Kanervahan on todennut tässä ihan nyt pari vuotta sitten, kun hän on vetänyt tai vetää tällä hetkellä parlamentaarista komiteaa, joka selvittää asevelvollisuuden tulevaisuutta, mutta hänhän on sanonut suoraan, että hän ei haluaisi sitä asevelvollisuutta täysin yleiseksi, koska hän ei halua militarisoida naisia. Koska käytännössä, naiset ovat täältä ilmeisesti niin, välttyneet. Niin, käytännössähän tämä tarkoittaa myös toisinpäin käännettynä sitä, että Suomi ihan hänenkin mielestään on militarisoinut esimerkiksi minut ja muut miehet ja toisaalta myös välillisesti kyllä, jos nyt meillä on kuitenkin valtio, missä puolet ihmisistä on asevelvollisia, jokainen ihminen on maanpuolustusvelvollinen, niin musta on jotenkin absurdia väittää, että ei olisi millään tasolla militarisoitunut yhteiskunta. Ja hei, jos katsotte minua, niin minäkin olen tässä jo militarisoitunut sen verran, että pistin tämmöiset kurkkusalaatit jalkaan, jotta kokisin itseni ryhdikkäämmäksi ja uskottavammaksi. Yksi juttu, mikä mulle tuli tavallaan noista teidän puheenvuoroista mieleen, on sellainen, niin kuin, jälleen palaan tähän niin kuin exceptionalismiin, joka liittyy myös siihen, että tämä on nimenomaan valtion alaista toimintaa ja puolustusministeriö ja puolustusvoimat on hyvin niin kuin voimakkaasti tätä valtion ytimessä. Ja ne on niitä kyseenalaistamattomia instituutioita monella tavalla. Ja se liittyy mun niin kuin maailmassa semmoiseen keskusteluvaikeuteen. Nimenomaan siihen, että sit sä haluat tuhota kokonaan puolustusvoimat tai maan perustan tai jotain muuta. Ja mun mielestä tämä näkyy niin kuin tämmöisessä ihan normaalissa keskustelussa, mitä avoimessa yhteiskunnassa esimerkiksi valtavista hankinnoista käydään, niin kuin vaikka mieliaiheeni hävittäjähankinnat, niin yleensä miljardiluokan kaupoista käydään niin kuin laajaa yhteiskunnallista keskustelua puolesta vastaan ja jotain siltä väliltä. Niin mitä mieltä tuosta keskustelusta esimerkiksi, joka niin kuin liittyy hävittäjähankintoihin, niin onko se teidän mielestä normaalia yhteiskunnallista keskustelua kymmenien miljardien hankinnasta? Niin, ja se on mun mielestä aika erikoista vielä, että kun puhutaan tuommoisesta rahasummista, niin sitähän on myös esitetty niitäkin arvioita, että itse asiassa niin meidän itsenäinen puolustus saattaa jopa kärsiä siinä samalla, että ei varaa ylläpitää kaikkia muita näitä eri osa-alueita sen takia, jos me laitetaan tuommoiset rahat, puhumattakaan missä nämä entiset kenraalit on sitten olleet Lockheed Martinilla ja muualla sitten, ja sitten ei ole, siis tämä on täysin samanlainen keskustelu kuin monesti jostain talousjärjestelmästä, tämä on täysin ei ole vaihtoehtoja. Et on todella harvoin on nähnyt minkäänlaista keskustelua mistään muusta vaihtoehdosta. Ja sitten jollain lailla se, siis sanotaan vaikka, että jos pystytäänkö vaikka vanhoja Hornetteja päivittämään, tai niin kuin Kanada tekee esimerkiksi, ja niillä on vielä vanhemmat Hornetit kuin meillä. Ja tässä taloustilanteessa, koronan runtelemassa taloudessa, ja sitten on vielä tietenkin niin kuin kaikki se sellainen, että tämä keskustelu on jollain lailla vaan ulkoistettu ikään kuin sotilasasiantuntijoille, että he ovat ainoita. Jälleen he puhuvat vain omista asioista. Kyllä, ihan kuin kellään muulla ei olisi tässä sellaista niin kuin sananvaltaa, ja että ei tarvitsisi kuunnella, että sotilaat sitten katsovat, mitkä on ne, koska he ovat ainoita, jotka pystyvät ymmärtämään. Puhutaan aivan siis massiivisista investoinneista, jotka jatkuu siis pitkälle tulevaisuuteen. Ja mä en ole nyt ihan varma, mutta kyllä mua kiinnostaisi niin kuin katsoa myös tämä päätöksentekoprosessi, että miten tämä lopulta etenee, ja mikä tulee olla esimerkiksi eduskunnan rooli lopulta tässä päätöksenteossa. Että jos me puhutaan demokratiasta ja läpinäkyvyydestä
ja ylipäätään sit keskustelusta, että mihin me tarvitaan niitä hävittäjiä. Ja miksi se on juuri 64? Tämä on mua kiinnostanut. Mistä tämä tuli, tämä luku? Ja siis tässä näkyy ehkä se kyseenalaistamattomuus myös, että sitä numeroakaan ei saa niin oikeastaan kyseenalaistaa. Sitä oikeastaan yksikään puole oikeastaan edes kyseenalaista. Ei. Ja kun joku kyseenalaistaa, niin siitäkin sit se on epäisänmaallinen, joka haluaa tuhota koko yhteiskunnan perustan. Mutta tässä näkyy kyllä mun mielestä myös se, koska no tästä on tietty kiva katsoa, koska itse olen sotilas ja sosiaalitieteilijä, niin se, että mitkä asiat on niitä, mistä voidaan keskustella, mistä ei. Eli nyt niin kuin mainitsit koronaa ja muuta, että nämä on nyt niitä hankintoja, mistä ei edes voida keskustella. Ja sitten meillä on muita ihan oikeasti asioita, mistä pitäisi kyetä myös keskustelemaan, sosiaaliturvauudistukset ja muut. Niin että mitkä arvotetaan yhteiskunnallisessa poliittisessa keskustelussa korkeammalle. Että mistä, minne me voidaan syytää 10 miljardia, mutta sitten taas joku eriarvoisuuden ehkäiseminen ei niin kuin. Siitä voi kuka tahansa laukoo ihan mitä vaan. Ja se ei ehkä ole niin pelottava asia. Sen pitäisi olla pelottavampi asia. Siinä on tietty, myös liittyy monenlaisia asioita, että nostalgiaa, kaikenlaisia kuvitelmia, seksikkyyttä, kaikkea mitä aseisiin yleensä liitetään. Että me ollaan tunteita ja sit paradoksaalisesti tietenkin on se, että militarismiin kuuluu niin kuin se ajatus siitä, että se on rationaalista ja strategista ajattelua pelkästään tämä, vaikka välillä tuntuu, että se on nimenomaan sitä tunteellista ajattelua. Ja sitten tietenkin kiinnostavaa tässä on se, että Suomessa meillä on niin kauan aikaa edellisestä sodasta, että meillä on tämmöistä empiiristä osaamista, kokemusta sodan käynnistä ja silti se niin kuin asiat meille kerrotaan niin kuin ikään kuin semmoisena totuuksina, joita ei voi kyseenalaistaa. Onko tämä pelkästään vaan sotilasvoimia koskeva keskustelu, tämmöinen vaihtoehdottomuus, vai kun sä sanoit, että se koskee kuitenkin myös talousjärjestelmää. Musta jotenkin tuntuu niin kuin kansainvälisestä politiikasta tutkimusta tehneenä ihmisenä, että se on niin kuin laajempi myös tämmöinen turvallisuuspoliittinen vaihtoehdottomuus, joka jotenkin liittyy sit kuitenkin siihen voimankäyttöön. Niin tästä tuli jotenkin mieleen se, että miten sitten esimerkiksi Karim on rauhantutkimuksen ihmisiä, miten siitä puhutaan niin kuin, miten näistä asioista, turvallisuuspolitiikasta, sotilaallisen vallankäytöstä, puhutaan akateemisessa tutkimuksessa? Onko siellä vaihtoehtoja, varteenotettavia vaihtoehtoja sit sille vallankäytölle, NATO-jäsenyydelle, hävittäjille, rynnäkkökivärille? Musta olisi kauhean ihana, kun mä voisin sanoa, että meillä ei tuossa jotain hienoja vastauksia rauhan ja konfliktin tutkimuksesta, mutta pitää siinä mielessä ottaa pettymys, että se on kyllä kans niinku tosi yksulotteista se keskustelu, että se hirveän usein niinku kilpistyy turvallisuuteen se keskustelu. Ja jos joku kuvittelee, että rauhan ja konfliktin tutkimus, vaikka se nyt on kehittynyt totta kai ikään kuin jonkinlaisena tämmöisenä vastavoimana tämmöiselle perinteiselle KV-politiikan realistiselle koulukunnalle, missä tulee meille kuin Kenneth Waltz, joka on sitä mieltä, että turvallisuus syntyy, kunhan kaikilla olisi ydinaseet, niin ikään kuin tätä on pyritty vähän lähteä sitten haastamaan, mutta että se turvallisuus on siellä jatkuvasti keskiössä, ja se on niin vahvasti sidoksissa semmoiseen niin kuin kansainväliseen politiikkaan ja tämmöisiin sosiaalitieteisiin, että rauhantutkijat ei todellakaan mitään pasifisteja, että on siellä varmaan muutama hippikin joukossa, mutta että aika niin sellaista, niin kuin, että nyt ollaan siellä kovassa ytimessä, että tämmöiset just niin kuin, ikään kuin realistiset tutkijat rationaalisesti tätä maailmaa tarkastelee. Onneksi sieltä löytyy sitten semmoisia vähän positiivisempia ehkä suuntauksia, niin kuin, missä jollain lailla pyritään niin kuin esimerkiksi keskittymään vähän tämmöiseen yhteistyöhön, että ymmärretään tavallaan, että kautta ihmiskunnan historian yhteistyö on ollut se tärkeä voima, mikä on pystynyt tai johtanut moniin positiivisiin kehityskulkuihin. Ja sitten ehkä semmoinen, että ymmärretään, että aina kun on joku konflikti, niin se aina pitää jossain vaiheessa kuitenkin ratkoa sitten neuvottelulla. Ja sen takia siellä on sitten ollut tällaista tavallaan niin kuin tutkimusta, tai siis tämmöinen tutkimus on lisääntynyt, jossa ollaan painotettu tämmöisten lokaalin merkitystä, ja ollaan yritetty mennä sinne ruohonjuuritasolle ja ymmärtää, että miten esimerkiksi tämmöistä arkipäivän rauha muodostuu, mutta kyllä siellä on tosi vahva hegemonia edelleen sellaisilla, niin kuin, jotka nimenomaan kytkee tämän koko keskustelun pelkästään johonkin turvallisuuteen ja kansallisvaltioon ja markkinatalouteen ja niin edespäin. Ehkä politiikkatieteetkin on keskittynyt niin kuvittelemaan sotaa, että se rauhan kuvitteleminen on aika vaikeaa, että myös kansainvälinen järjestelmä perustuu tämmöiseen sukupuolidikotomiaan, jossa on anarkia ja sitten on järjestys ja
suvereeni mies pitää yllä sitä järjestystä ja silloin se taas se naiseus liitetään siihen anarkiaan. Ja tällä dikotomialla, kun me ajatellaan maailmaa, niin se tavallaan se, nämä tämmöiset sotilaalliset arvot on siellä, edustaa sitä järjestystä ja sen järjestyksen pitämistä. Se on aika semmoinen hankala asia haastaa missään. Mä oon aika monella itse asiassa tuttavalla nähnyt näitä hienoja tatuointeja, missä lukee, että jos haluat rauhaa, niin valmistaudu sotaan. Kyllä. Ja, ja musta se on ajatus, mikä pitäisi ehdottomasti niinku hajottaa jollain tasolla, koska jos haluaa rauhaa, niin pitäisi ehkä enemmänkin valmistautua tehdä rauhaa, kun rakentaa aseita. Vois olla loogista. Musta on tosi surullista on se myös, että tämä kaikki semmoinen tämän järjestelmän kritiikki, lyödään lyttyä, sitten kun kuvit ollaan niin rationaalisia ja realistisia. Mun mielestä pitäisi ehkä oikeasti se poliittisen mielikuvituksen uskaltaa hamuta niitä vähän, mikä nyt sitten lytätään haihatteluksi tai miksikä tahansa, mutta mun mielestä se kuulostaa meidän koko maailman järjestelmän semmoinen, missä käytännössä jokainen valtio valmistautuu sotimaan. Niin eihän siinä nyt se ajatus pitäisi kyseenalaistaa, että onko siinä mitään järkeä oikeasti. Sitten täytyy vielä se sanoa, että myös niin kuin rauhantutkimuksessa, varmaan yleisesti niin kuin akateemisessa tutkimuksessa, niin jotenkin se on aina kauhean helppo määritellä se väkivalta. Mutta sitten kun ruvetaan puhumaan rauhasta, niin se on jo huomattavasti niin kuin hankalampaa. Ja se, että yksi meidän kollega esimerkiksi pyrki tutkimaan, että mikä on rauhan kuva. Ja hän ei, niin kuin, siis sellaista se ei ollut, löydy. Ei löydy. Mutta väkivaltaisia kuvia löytyy hirveästi. Ja tässä me tullaan just siihen, niin kuin, ja voidaan sitäkin vielä tuossa varmaan vielä avata enemmänkin, mutta että miten se rauha ymmärretään ylipäätänsä. Ja siis väkivallasta tehdään viihdettä, ei rauhasta tehdä viihdettä. Tämä olikin siis ehkä se, mitä mä ajattelin seuraavaksi, että jos militarismi on sellainen asia, joka menee jotenkin sinne niin kuin valtion kovimpaan ylimpään ytimeen, niin militarismin täytyy siis myös samalla olla, ja niin varmasti kaikki se niin kuin jotenkin itsessämme tunnetaan, kehoissamme tunnetaan, että se on myös jotain sellaista, joka menee niin kuin hirveän syvälle sinne kulttuurituotteisiin, ja se, mitä se sota on, tai mitä se rauha on, tai se rauhan puuttuminen, niin näkyy myös siinä niin kuin arjessa ja kaupunkitilassa ja leffoissa ja kaikessa tässä. Mikä sitten, löytyykö se sota sieltä? Nekö ne meille sen sodan näyttää? Siis yksi kadetti haastattelussa sanoi just, että mun käsitys sodasta muodostuu populaarikulttuurista. Mä lueskelin kiinnostavan yhden amerikkalaisen Irakin veteraanin tutkimusta, jossa hän kertoi, että hän värväytyi ratsuväkiin. Joukkoon. Onko se oikein? Ratsu. Sinä olet sotilas. Joo, ratsuväkeen. Mä en ole ratsuväessä palvelu, että on vähän hankala. Mulla heitä suomenkielinen. Ratsuväkeen. 2001 ja kouluttautui Saksassa. Oli joku koulutusjakso, niin he katsoivat sitten Full Metal Jacket ja ilmeisesti tietynlaiset lasit päässä niin kuin sitä, että mitä on sota. Ja pumppasivat sillä sitä tappamishalua. Se liittyy sitten siihen. Mutta tosi niin kuin kiinnostava mun mielestä se, että populaarikulttuuri tällä tavalla voi olla myös niin kuin keskeistä koulutusmateriaalia tai että ammattisotilaksi kouluttautuvan ihmisen niin kuin ymmärrys sodasta muodostuu populaarikulttuurista. Ja siis puolustusvoimissakin on käytetty johtajakoulutuksen materiaalina tuntematonta sotilasta niin kuin vuosikausia. Nyt mä olen itse ollut tänä syksynä vetänyt laivaston aliupseerikurssiin, niin siellä mä en kyllä muistaakseni näyttänyt tuntematonta sotilasta kellekään. Mutta sitten ylipäätään Tuntematon sotilas, siis se on kirja, josta on tehty jo 3 elokuvaa, useampi teatteriproduktio, että se on niinku tietynlainen omanlaisensa kulttuuriinstituutio jo se koko homma, joka elää jo vähän omaa elämäänsäkin tietyllä tapaa. Jännä juttu sinänsä, että se on kuitenkin aika pasifistinen kirja, että tavallaan niin kuin voisi ajatella, että myös se kulttuuri, että militarismi pystyy myös kaappaamaan niitä kulttuurituotteita omaan käyttöönsä, että sehän ei ole tosiaankaan ollut mikään, siitähän upseerit hermostui silloin, kun Linna sen kirjoitti, ja siitä ei ollenkaan katsottu kauniilla silmällä, että sehän oli tämmöinen niin kuin aivan niin kuin nämä jermut, eihän se käy laatuun. Se on hauskaa, että täällä Pohjantähden alla, niin sitähän arvostellaan kovastikin, että eihän tämä nyt anna minkäänlaista realistista kuvaa tästä ajasta. Mutta siinä on liikaa kärsimystä. Siinä on liikaa kärsimystä ja vastakkainasettelua, mutta tuntematon sotilas tuntuu menevän läpi. Siis toi oli hyvä, kun Suskikin sanoi tuossa aikaisemmin just sen, että ei ole sitä kokemusta, niin täytyy muistaa, että
me ollaan nyt, ja hyvä niin, ollaan oltu jo monta sukupolvea ikään kuin maailmassa, missä ei varsinaisesti tämmöistä, ettei Suomen ole tarvinnut osallistua aseelliseen konfliktiin, ja meillä ei ole sitä kokemusta, ja musta tuntuu jotenkin, että semmoiset ihmiset, jotka on sodan elänyt maasta riippumatta, kaikki aina sanoo vaan, että kunhan ei enää tulisi sotaa. Ja sitten taas meillä tuntuu, kun ei ole enää kokemusta varsinaisesti sit sodasta, niin rakennetaan niitä sankaritarinoita elokuvien tällaisten kautta. Ja yksi, mikä on ollut tämmöinen niin kuin viimeisin, niin kuin mun mielestä erittäin mielenkiintoinen muoti-ilmiö, on tämä viikinki-ilmiö. Se liittyy myös tähän identiteetin rakentamiseen. Ja kaikki katsoo jotain viikinkisarjaa, kasvatetaan viikinkipartaa ja niin kuin sitten on Soldiers of Odin, oli se antanut sille sen ruotsalaisen nimen. Ja niin kuin, että siis se on musta, ja me ei edes olla viikinkejä, Herran Jumala, täällä, että siis tästä lähtien. Ja sitten jotenkin semmoinen, niin kuin, että urheilu kytketään hirveän vahvasti sotaan. Mä muistan, kun Suomi voitti jonkun jääkiekon mestaruuden, en niin tarkkaan niitä seuraa, niin siellähän oli hävittäjä saattu ottamassa sankareita vastaan. Ja tämä on ehkä siellä militarismin ytimessä, jos... Ja tuohon liittyen, niin ennen MM-kisojahan on tehty niitä TV-mainoksia, missä ne jääkiekkojoukkueen pelaajat on niin kuin ikään kuin tuntemattoman sotilaan hahmoja, mitä on tullut telkkarista näitä mainoksia. Apua. Mutta mun tuli mieleen noista sukupolvista, siitä kun ollaan menty monta vuotta jo ilman niin kuin sotaa täällä, niin kuitenkin siis esimerkiksi talvisodasta puhutaan vahvasti kansakuntaa yhtenäistäneenä, talvisodan ihmeenä, ja sitä on kyllä niin kuin tullut semmoinen ylisukupolvinen tietynlainen kokemus, joka sitä edelleen, se on niin kuin aika myyttinen tapahtuma nykyään, että mut pakko muuten myös sanoa se, että Suomi on kuitenkin ollut aseellisten konfliktien osapuoli tämänkin jälkeen, koska Suomi operoi Afganistanissa, Libanonissa ja muualla. Toki ei siis... Yksi tabu taas. Tämä oli se niin kuin 2010-luvun mielenkiintoinen keskustelu, että onko Suomi sodassa ja että mitä se sodassa osapuolena oleminen tarkoittaa, kun Afganistanhan oli siitä aika kiinnostava, että NATO-joukot olivat mielestään sodassa. Ja Suomi oli osa NATO-joukkoja, mutta tämä oli varmaan tämmöinen erillissotateesi sitten jälleen. Muistatko, Noora, kun oltiin kerran tilaisuudessa ja siellä tuli hauskasti just se esiin, että jotenkin niin kun annettiin ymmärtää, että osallistumalla tähän Afganistanin operaatioon me pystytään ikään kuin opiskelemaan vähän siellä niin kuin tosi tilanteessa näitä asioita ja sitten naurettiin silloin jo, että itse asiassa Suomen pitäisi niin kuin ikään kuin valmistua Venäjää vastaan sotimaan ja harjoitellaan sitä Afganistan, niin eikö meidän kannattaisi ikään kuin Talebanin rinnalla sotia, että niin kuin siellähän tavallaan me saataisiin ehkä sitten sellaista ja niin kuin, semmoista sissisotaa ja sekin vielä, että oltiin jossain Mazar-i-Sharifissa siellä pohjoisessa, mikä on hyvin rauhallista, että niin kuin, ja hyvä niin, mutta että tavallaan niin kuin, että sitä kautta yritetään myös vähän niin kuin kasvattaa taas semmoista niin kuin katuuskottavuutta, että on meilläkin ollut porukka. Ja jos mä en ole ihan väärin ymmärtänyt, niin osaatteko te vastata, oliko se niin, että henkilöt, jotka ovat osallistuneet johonkin tämmöiseen rauhanturvaoperaatioon, että he ovat nykyään rinnastettavissa niin kuin sotaveteraaneihin? No siis itsellänihan on veteraanikortti, jonka olen silloinen puolustusministeri Jussi Niinistö sen kiitoksen saattelemana lähetti kaikille, mutta siis se ei ole täysin sama, että se lukee erikseen siinä, että se on kriisinhallintaveteraani. Mutta veteraani nimi tuli kyllä siinä. Käytiin mun mielestä keskustelua siitä, että pitäisikö tulla erityinen eläke ja jotain muita etuuksia siitä, että on osallistunut niin kuin tämmöisiin rauhanturvaan. Mä en tiedä, miten siinä kävi, mä en seurannut sitä sit sen jälkeen. Mä oon unohtanut, mitä mun piti kysyä, mutta oliko sulla Suski joku? Ei mulla tähän. Sitten seuraava asia, mikä mulle tuli tavallaan tästä keskustelusta jotenkin niin kuin, jonkin asteisena jo loppua kohti menevänä synteesinä mieleen, on se, että jos pasifismi on tavallaan ponnistunut sellaisesta ajatuksesta, tämmöinen 1900-luvun alun pasifismi, milloin se syntyi, että tuodaan se sodan aiheuttama kärsimys jotenkin näkyväksi ja niin kuin tuodaan se kipu ja hulluus ja se niin kuin ne sodan nurjat puolet näkyviksi ja se väkivalta, niin että siitä seuraisi tämä militarismin vastustaminen ja sotavoimien vastustaminen, niin onko tämä joku sellainen ajatus, mikä on niin kuin totaalisti kuopattu vai onko tämä itse asiassa sen ytimessä, että miksi sotilasorganisaatiot piilottavat väkivaltaa? Onko teillä tähän mitään sanottavaa, oliko tämä vaan mun omista aivoistani syntynyt? Liittyykö ne itse asiassa toisiinsa tosi voimakkaasti, koska se väkivalta koetaan aika epämiellyttäväksi asiaksi kuitenkin? Kyllä, mä nyt olen sitä jonkin verran ehkä henkilökohtaisella tasolla pohtinut sitä just sitä väkivallan häivyttämistä ja muuta, että miten se vaikuttaisi esimerkiksi koko touhun legitimiteetti, jos se olisi paljon avoimempaa se puhe siitä, että nyt opetetaan koko yhteiskunta valjastetaan siihen, että me voidaan tappaa ihmisiä, jotka yrittää tuolla itäraja yli. Niin
ehkä se saattaisi, mä en tiedä itsekään, mä mietin tuota samaa, että onko tässä mitään järkeä tässä ajatusketjussa, mutta se on ihan hyvä aihe pohtia kyllä mun mielestä. Mun mielestä monesti tämmöiset yritykset, mä yritin kovasti muistaa sen elokuvan nimeä, mikä tuli tuossa joskus 2008, 2007, 2010, siis kertoo, ootteko sen esimerkiksi sotaelokuvaa, venäläinen sotaelokuvaa, joka kertoi siitä, kun venäläiset Neuvostoliitto miehitti Afganistanin. Se oli hyvin vahvasti, se oli tämmöinen hyvin sodanvastainen elokuva ja tota, niin vitsi, kun mä nyt muista sen nimeä ja tota, ja siinä haluttiin näyttää nimenomaan ne sodan nurjat puolet. Niin sitten joskus mä juttelin joidenkin venäläisten kanssa, tämmöisten venäläisten pasifistien kanssa, niin kun mä sanoin, että olihan tämä elokuva, niin he olivat niin kuin todella niin kuin tyrmistyneitä, sanovat, että se on täysin kaapattu näiden militaristien käyttöön. Että valitettavasti siinä käy sillä lailla. Päätyykö se viesti sitten kuitenkin? Niin, että ilmeisesti sitten kuitenkin se on aika tota, hankala saada tota, se viesti läpi, että et sitten täytyy muistaa aina sekin, että jos katsotaan vaikka tämmöistä niinku väkivallatonta toimintaa ylipäätänsä, erilaisia liikkeitä ja järjestöjä, jotka pyrkii toimimaan rauhanomaisesti, riippuen taas miten me nyt se väkivalta ja rauha määritellään, niin tota, se ei oikein meinaa saada niinku ääntänsä läpi, vaikka meillä on hirveästi niinku dataa siitä, että itse asiassa semmoinen rauhanomainen väkivallaton toiminta on itse asiassa äärettömän tehokasta. Se on äärettömän tehokas tapa saada se viesti läpi, mutta se ei jostain syystä hirveästi herätä esimerkiksi valtamedian mielenkiintoa. Onko se sitten vaan sitä tylsää, minkä sä jo aikaisemmin sanoit, että se räiskiminen ja se tykistö ja granaatit ja kauhea meteli, niin siinä on joku niinku hehku ja immu? On ehdottomasti. Sitten mä mietin just tätä, että miten jotenkin vaikea ja paradoksaalinen asia, esimerkiksi tappaminen on sitten puolustusvoimissa siitä näkökulmasta, että kun yhtä aikaa pitäisi, käytetään nyt vaikka sitten näitä ihmissiluetteja siihen, että tämmöistä empaattista identifikaatiota tapahtuisi, saataisiin tämmöinen metsästäjän refleksi aikaiseksi ja saataisiin sotilas tappamaan. Sitten yhtä aikaa pitää kuitenkin siivota se kieli ja me ollaan häivyttää se sieltä, että mun mielestä tässä olisi niin mahtava tutkimuksen aihe sille, että miten tätä navigoidaan, miten niin kuin tässä toimitaan tässä ristipainessa. Myös siinä, että jos niin kuin esimerkiksi maanpuolustuskorkeakoulun osalta se niin kuin paine siitä, että on niin kuin sotilasinstituutio, yhtä aikaa yliopisto, siviili, tavallaan nämä, että mä koin koko ajan, että siellä on niin kuin vaikeus siitä, että haluttaisiin ulospäin näyttää silloin, kun on tarve siitä, että onhan meidän sotilaat täällä nyt vain kouluttanut tappavaan, vaan meillähän on kahdella kaikkia muita tehtäviä. Mutta sitten tavallaan, kun taas ollaan sitä raha-asioita miettimässä ja niitä hävittäjiä hankkimassa, niin sitten me yhtäkkiä niin kun ollaankin taas sen äärellä, että kyllä me tarvitaan nyt mahdollisimman niin kun järeet vehkeet, että me pystytään tätä, että koko ajan niin kun tämä tämmöinen ristiriita, että silloin tavallaan, että siinä on semmoista niin kun käyttövoimaa siinä, myös siinä, että miten me kuvitellaan sotaa ja miten niin kun niitä uhkakuvia käytetään, että silloin kun niitä tarvitaan, niin sitten se voidaan se väkivaltakin tuoda sinne kuvioon. Tämäkin on aika jännä, että nyt kun miettii näitä nykyisiä uhkakuvia, eletään pandemia keskellä, niin mitä puolustusvoimilla oli tähän tarjota? Että ne, mihin uhkakuviin me tavallaan niin kuin valmistaudutaan, niin ne elää ehkä aika voimakkaasti sen militarismin kautta myös omaa elämäänsä. Puolustusvoimilla oli tähän tarjota se, että vedettiin Uusimaa kiinni. Se on kyllä totta, siellä oli myös poliisit. Joo, se oli siis yksi perustehtävistä on virka-apu, ja siinä puolustusvoimat on tehnyt aikaisemminkin ihan sellaista yleishyödyllistä duunia. Tornion rajalla esimerkiksi, no 2015. Ei, vaan mä itse asiassa mietin Nokian vesikriisiä, jossa kyllä, puolustusvoimat hoiti vedenjakelua kansalaisille. Sillähän on tiettyjä valmiuksia ihan tällaiseen yhteiskunnalliseen yleishyödylliseen toimintaan virka-avun puitteissa. Mutta tämä virus on ehkä vähän sellainen vääränlainen vihollinen sitten tässä virka-avun antamiseen. Toki voisi sekin tulla kyseeseen myös erilaisissa kriisitilanteissa, että onhan se selvä, että se on jonkinlainen. Meillähän on siis Nooran kanssa varmaan Juholakin myös paljon niin kuin semmoisia hyviä kokemuksia myöskin ja asioita, jotka on niin kuin, mä esimerkiksi varmaan Karimilla myös. Niin, mä niin kuin itse silloin maanpuolustuskorkeakoulussa kenttätöitä kun tein, niin havaitsin ihanaa hoivaa ja huolenpitoa ja niin kuin, ja myös hyvää pedagogiikkaa, joka on niin kuin, se hyvä pedagogiikka oli aivan totta, että siitä propsit teille. Joo, siis kyllä munkin täytyy sanoa esimerkiksi siitä omasta niin kuin asepalveluksesta. Mulla on hyviä kokemuksia. Ensinnäkin musta oli todella hienoa, että mä pystyin olemaan, niin kuin, että se oli koko meidän ikäluokka tavallaan yhdessä paikassa. Se oli, niin kuin, siinä oli kuitenkin jo kerennyt vähäsen sillä lailla niin kuin ehkä muodostumaan semmoisia kaveriporukoita ja muita, että yhtäkkiä pääskisi sillä lailla niin kuin,
että siellä oltiin kaikki samassa veneessä ja ei ollut niitä siviilivaatteita päällä. Ja toinen mikä oli sitten oli tämä, että esimerkiksi mäkin olin semmoinen kaupunkilaisjuntti, ettehän mä niinku ollut päässyt koskaan kunnolla kesämökillä puita pilkkomaan. Ne mä opin oikeasti aika perustaitoja niinku siellä, kun oltiin luonnossa. Ja tota niin, mutta olihan siinä tietenkin sitä sävytti myös se koko ajan, että metsässä kun oltiin, niin se rynnäkkökivääri piti olla koko ajan siinä selässä. Muuten tuli huuto, että... Se saa muistaakseni olla sellaisen kädenmitan sun ulottumattomissa näin karkeasti. Nämä on niitä sellaisia puolia, mistä toki niin kuin inttistooreja kuulee ja aika moni Suomessa asunut tai suomalainen tai suomalaisuuden koskettama varmaan niin kuin liittää nämä myös sellaiset niin kuin positiiviset asiat siihen. Tämä veljeys ja jonkinlainen niin kuin ryhmä. Ja sit mä kuulun monelta tänne, että siellä oli se koko niin kuin sosiaalinen porukka, että oli sellaista jengiä, minkä kanssa ei muuten olisi tullut ehkä niin kuin kosketuksiin, että se antaa jonkin tämmöisen läpileikkauksen. Eli sotiluudessa siinä on hyviä puolia. Et olisiko ne jotain sellaista, mille voisi rakentaa sitä niin kuin militarismin toista puolta? Mä haluaisin tuohon lisätä vielä sen, että se on, niin kuin, joo, näkyy, mitä on lukenut juttuja tietysti, ja kuunnellut juttuja siitä, että siitä niin kuin rakentui ihan oma sosiaalinen ympäristö siinä. Ja siitähän on ollut myös mediassa juttuja siitä, kuinka jotain, mä en muista nyt, mikä se tarkalleen ottaen oli, mutta jotkut naiset ovat sanoneet, että se on niin kuin tietyllä tapaa helpottanut heidän kommunikointia sitten miesvaltaisilla aloilla työelämässä, koska ne puhuu samaa kieltä, koska siellä tulee se inttislangi, mikä on hyvin omanlaisensa sitten puhetapa, ja ne kaikki lempinimet eri asioille, niin pääsee tietyllä tapaa sellaiseen miesvaltaisten porukoiden yhteyteen, jossa tulee nainen. Ja sitten taas toisaalta monelle, mitä on myös, sitä on käsitetty, sitä ei ole varmastikaan tutkittu ainakaan Suomessa millään tavalla akateemisesti, että miten se niin kuin saattaa legitimoida, kun eletään kuitenkin aika patriarkaalisessa militanttiyhteiskunnassa, niin naisten ja sitten maahanmuuttajien, niin kun käy intin, niin miten se tavallaan niin voi jotenkin legitimoida yhteiskunnallisen positionsa jossain määrin. Mä en kyllä muista, että mä olisin koskaan mitään hirveä, niin kuin, mulla ei varmaan silleen muuten ollut koskaan mitään hyötyä siitä, että on käynyt. Se puiden pilkkominen. No puiden pilkkominen, nuotion tekeminen, hankeen, kaikki tällaiset asiat, niin ne on ollut kyllä semmoisia, mistä mulla on ollut niin kuin hyötyä, mutta jotenkin se semmoinen, että mäkin olin niin nuori, että ja jotenkin varmaan niin lapsellinen ja epäkehittynyt. En mä edes ajatellut tämmöisiä oikeita sodan ja rauhan kysymyksiä, ehkä tappamista. Ehkä se on just se pointti, että niin. Kolmekymppisenä, kun sinne raahattaisi korvasta, niin saattaisi olla vähän enemmän sitä vastarintaa siinä. Mutta jotenkin tavallaan, niin kuin tuossa ehkä loppukaneettina kerkeätte kyllä vielä sanoa, että mitä mä oon nyt seurannut niin kun puolustusvoimien someviestintää, niin siinä on tämmöistä inklusiivisuutta ja hauskuutta ja jotain tämmöistä niin kun kaikkien mukaanottamista ja niin kun änkyröille niin kun luun kurkkuun laittamista ja sellaista. Niin olisiko siinä jotain sellaista, että niin kun, kyllähän kun kaikki organisaatiot nykyään brändää itseään, niin ehkä niin kun, ja sen brändäämisen kautta ne pikkuhiljaa ehkä saattaa muuttua niin kun siihen suuntaan, mistä ne on puhunut. Niin voisiko siinä olla niin kuin jotain tällaista uutta alkua näkyvissä tässä niin kuin puolustusvoimien puheessa siitä, että nyt natsit niin kuin turvat kiinni ja meillä saa olla sellainen kuin on? Niin ehkä. Itse asiassa sille yhdelle varusmiehelle, joka oli natsimiekkarissa Intin kuteessa, niin sillähän annettiin sitten sanktioitakin silloin muutamia vuosia sitten. Ehkä siinä mieleen. Niin, että se ei kai se natseilu koskaan siellä kuitenkaan kauhean hyväksyttyä on niin kuin 40-luvun jälkeen ollutkaan. No ei oikein. Ei ole ollut silleen ok. Se jotenkin, niin kuin, jotenkin ehkä sille voisi rakentaa, että se brändääminen myös se, niin kuin muuttaa sitä tyyppiä, joka sitä brändiä rakentaa sitten kuitenkin. Joo, kyllä se varmaan saattaa kehittyä ja kyllähän niin kuin puolustusvoimat on äärettömän taitavia siinä hommassa, että ne osaa kyllä mun mielestä tosi taitavasti. Niin kuin. Maanpuolustuskurssithan on tästä hyvä näkökulma myös. Mutta kyllä sit siellä niin kuin, sekin oli ihan hauskaa, että sit meillä oli niin kuin muutama natsi siellä silloin. Niin ne oli kyllä aika usein, niin kuin, kyllä, miksi sitä kutsuttiin vempassa, mitä se nyt tarkoittaa, niin kuin, eli sairas, mikä se nyt on? Vapautus, marssi, taistelu ja liikuntakoulutuksesta. Kiitoksia, niin ja sitten taas niin kuin minä ja joku romani ja joku sitten toinen tämmöinen
mitä mä nyt sanoisin, tämmöinen ulkosuomalainen, niin kuitenkin sitten oltiin mukana siellä ja kyllähän tämmöinenkin tavallaan sitten muokkasi varmaan joidenkin asenteita siellä. Mutta et se on varmaan myös muuttunut paljon niistä ajoista, kun mä oon siellä ollut. Että tavallaanhan nyt olisi niinku kiva kysyä ehkä joltain semmoiselta parikymppiseltä tyypiltä kanssa siellä käynyt, että osaisi varmaan ehkä vähän paremmin vastata siihen. Hei, siitä on muuten joku tutkimus, olisiko ollut väitöskirja, että nuoremmat upseerit on uudistaneet myös koulutusta ja nimenomaan tämmöistä avoimempaa keskustelua ja tämmöistä omaa ajattelua tukevaa, niin kuin että sitten myös näissä asioissa, kun sukupolvet vaihtuu, ja munkin kokemus näistä kadeteista oli se, että tosi fiksua porukkaa ja myös sellaista, jotka itse asiassa varmasti haluaisi käydä näitä keskusteluja ja tarkastella niin kuin kriittisesti sisältäpäin, mutta he eivät voi. Ja tämä mulle myös joidenkin kertomana tuli niin kuin ilmi, että ei ole mahdollista, jonka takia on myös tärkeää, että me käydään tätä keskustelua, mutta että niin kuin, tietenkin on sitten niin kuin, että tämmöinen brändääminen, siinä on niin kuin omat ongelmansa, jos sisälläpäin ei mikään muutu, että sitten niin kuin ehkä enemmänkin sitä, että kävisi vuorovaikutusta ihmisten kanssa, jotka ei kuulu niin sanottuun sisäpiiriin ja pystyttäisiin muuttamaan jotakin toimintatapoa, ja mulla esimerkiksi olisi paljon ideoita, ihan tästä koulutuksellisiakin ideoita, mutta myös niin kuin sieltä voi myös oppia, että mähän tein toisenkin spoken wordin, joka on hoivasta ja huolenpidosta, mutta siitä tuli liian outo. Mut mulla oli ne ei vaan niinku miksaa. Siis ei, se oli vaan niinku sit tuli väärää käsityksiä. Mutta siis siitä aineistoa on niin paljon siitä sellaisesta niin kuin välittämisestä ja siitä oikeasti sellaisesta niin kuin tukemisesta, että se olisi niin kuin ansainnut ihan oman teoksensa. Tämä on ehkä nyt yksi käden niin kuin kurotus siihen suuntaan, että keskustelua voisi käydä ja niitä tapuja voisi purkaa ja niitä voisi jollain ehkä uudellakin tavalla käsitellä niin taiteen kuin tietenkin keinoin. Ja mä uskallan sen verran sanoa, että tälläkin porukalla tässä seuraavan vuoden puolentoista sisällä niin näitä asioita tullaan kriittisesti tarkastelemaan ja toivottavasti saadaan myös julkaisuja ulos sillä saralla. Ja mä kiitän keskustelusta. Tämä oli hauskaa. Tätähän olisi voinut taas jatkaa niin kuin loputtomiin ja toivottavasti päästään sitä taas tekemään. Kuten sanottu, niin talle tästä tapahtumasta jää sinne YouTubeen katsottavaksi. Ja seuraavassa taidepisteessä 14. joulukuuta noin kuukauden päästä käsitellään sitten sitä, miksi hitaus ja vaivan näkö kannattaa. Eli mennään johonkin aivan muihin sfääreihin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitos.